Hyvä. Eli Account Intelligence data-vinkkelistä niin keskitytään asiakastietoihin, siis mitä dataa meillä on CRM:ssä, markkinoinnin automaatiossa, vastaavissa työkaluissa. Yritystiedot tarkoittaa niin kuin kolmannen osapuolen firmografiatietoa, eli miten voidaan rikastuttaa asiakasyritystietoa ja sitten tekoälyä, eli miten me voidaan tällaista kehittynyttä analytiikkaa, machine learningia hyödyntää näiden datojen osalta. Tuossa on lyhyesti Account Intelligence-määritelmää, mutta että käytännössä tietysti puhutaan asiakkuuteen liittyvästä datasta, asiakashankintaa, asiakaspoistumaa, asiakkuuksien kehittymistä, kannattavuutta. Määritelmää varsinaisesti niin kuin rajaa mitään sen niin kuin ulkopuolelle. Yksi iso käyttötapaus nimenomaan tässä meidän Ideal Customer Profile-teemassa on Account-Based Marketing, eli miten me voidaan hyödyntää olemassa olevaa dataa uusien kohderyhmien määrittämisessä ja markkinointiaktiviteettien suuntaamisessa näihin kohderyhmiin. Hyvä. Nyt jos sitten katsoo Ideal Customer Profile, niin kuin mä tuossa jo vähän mainitsin, niin tähän ei ole niin kuin yhtä oikeaa vastausta, että mitä tällä tarkoitetaan ja joskushan se voi olla, että hei, mistä me pystytään määrittämään vaikka meidän kannattavimmat asiakkaat tai joiden niin kuin elinkaaren arvo on niin kuin paras tai mistä kanavasta me saadaan parhaiten asiakkaita ja siinä mielessä organisaatio voi päättää, että se on meille ideaali asiakastyyppi, profiili. Tässä esimerkissä, mitä mä tänään ja miten me ollaan näitä tehty, niin me ollaan katsottu olemassa olevaa asiakasrekisteriä lähtökohtaisesti CRM:stä, on se sitten niin kuin SAP tai Salesforce tai Dynamics tai joku vastaava, ja siellä on mahdollisesti tehty vähän poimintaa, koska kaikki asiakkaat ei ole kiinnostavia välttämättä, ja tämähän on niin kuin puhtaasti meidän asiakkaan valinta, että mikä on tavallaan se asiakasprofiili, mihin halutaan niin kuin keskittyä sen niin kuin määrittämiseksi. Mutta kuitenkin asiakkuuksiahan on niin kuin eri vaiheessa ja nyt jos miettii mitä tahansa tekoälyprojektia tai ratkaisua, niin käytännössä puhutaan näiden algoritmien mallien opettamisesta ja silloin data scientistilla on tavallaan se päätös, että millä datalla sitä opetetaan ja mihin käyttötarkoitukseen sitä mallia opetetaan, ja silloin tietysti sitten joudutaan vähän niin kuin miettimään, että mikä se on se datajoukko, mikä me annetaan sille mallille käsittelyyn. Mutta se on skouppina meillä tässä ja nyt jos katsoo vähän, että mistä tässä on niin kuin datamielessä kysymys, niin tässä on nyt sitten 3, voisi sanoa, prosessia, eli tuo 0. No, jos katsoo näitä niin kuin elementtejä tässä, että okei, tässä on niin kuin organisaation CRM, organisaation mahdollisesti markkinoinnin automaatiojärjestelmä tai joku vastaava, mikä on tässä myyntiputken tukena, myyntiputken alkuvaiheessa työkaluna, ja yritystieto on tosiaan tämmöinen kolmannen osapuolen yritystietolähde, Suomessa asiakastieto, Vainu, Alma, tämän tyyppinen. Ja nythän osa yrityksistä tekee sitä
tavallaan jatkuvasti, eli mitä tahansa yrityksiä on asiakasrekisterissä CRM:ssä, niin sitä lähtökohtaisesti rikastutetaan näillä firmografiatiedoilla, yritystiedoilla, liikevaihto, kannattavuus, kannattavuuden kehittyminen, erilaisia toimialaluokituksia ja muuta tavallaan siihen asiakkuuteen niin kuin liitettäviä, kiinnostavia asioita. Mutta se tapahtuu siellä taustalla tai ei tapahdu, se vähän vaihtelee yrityksittäin. Mutta silloin kun me lähdetään tällaista ideaaliasiakasprofiilia määrittämään, niin me tietysti kerätään siihen asiakkuuteen liittyvää dataa. Joskus osittain, joskus kokonaan saadaan vaikkapa markkinoinnin automaatiosta historiatietoa liittyen siihen asiakkuuteen. CRM:stä me tietysti nähdään, että minkä tyyppinen asiakas, onko se toistuva asiakas, kannattava, mihin tuotteisiin se liittyy, jne. Ja nämä on oikeastaan niitä tietolähteitä tähän ideaali asiakasprofiilin määrittämiseen, eli meidän olemassa olevat asiakastiedot ja rikastettuna tällä yritystiedolla. Että yritystieto on aika tärkeä, koska me tullaan sit myöhemmässä vaiheessa tarvitsemaan tätä yritystiedon perusteella tehtyä luokittelua, jotta me voidaan tehdä poimintoja vastaavista rekistereistä, kun me kehitetään näitä uusia kohderyhmiä. Ja nyt sitten kun me ollaan nämä asiakastiedot ja siihen liittyvät taustatiedot kerätty, niin me käydään tuossa myöhemmin läpi, että miten tätä itse profilointia tehdään, mutta sitten kun me ollaan tämä profilointi tehty, niin tosiaan tätä ideaaliasiakasyritysmääritelmää, DNAta, miksi sitä haluaa kutsua, niin voidaan tosiaan hyödyntää. Lähdetään tekemään vaikkapa account-based marketing-kampanjoita. Nyt sitten näissä monilla yrityksillä tähän tietysti liidien keräämiseen niin liittyy muitakin työkaluja. Usein niissä on haasteena, että niitä ei ole integroitu, eli vaikka jotain niin kuin liidien rikastuttamistyökaluja, niin niihin on ainoastaan käyttöliittymä tarjolla verkkovierailijoiden paremmin niin kuin ymmärtämiseksi, mutta me ei välttämättä saada sitten niitä verkkovierailijoihin liitettäviä taustatietoja kerättyä tähän niin kuin ideaaliasiakasprofilointia varten. Joskus tehdään tätä ideaaliasiakasprofilointia, niin tätä yritystietoa hyödynnetään tässä niin kuin profilointivaiheessa, eli silloin liitetään olemassa olevaan asiakastietoon niin vähän niin kuin offline-datana yritystiedot, eli jos ne ei ole siellä CRM:ssä valmiina, niin me voidaan tehdä se käsin profilointivaiheessa. Ja nyt sitten tähän liittyy vielä semmoinen, että nyt kun me ollaan tavallaan tehty tätä asiakastiedon analyysiä, ymmärretään, että mitä asiakkuuksia täällä on ja mitkä niistä on hyviä, niin me voidaan yhtä lailla tehdä sitten tuleville liideille niin aika helposti tällainen pisteytysharjoitus, eli kehitetään koneoppiva malli, ja aina kun tulee eri kanavia meille liidejä, niin nämä tiedot syötetään mallille, ja malli sitten pisteyttää nämä liidit, ja sen avulla me voidaan sitten tehdä priorisointia, että kuinka paljon me satsataan näihin liideihin. Eli käytännössä puhutaan niin kuin samoista taustatiedoista, että on se niin kuin olemassa olevia
asiakkaita tai tulevia liidejä, niin nämä siihen liidiin asiakkuuteen liittyvät taustatiedot toimii niin kuin tietolähteenä, että joko me tehdään sitä asiakasprofilointia, poimintaa tai liidin pisteytystä. Että siinä on sellaista synergiaa. Hyvä, mennään eteenpäin. Ideaali asiakasprofiloinnin vaiheet ei kyllä hirveästi ero mistäkään muusta tällaisesta dataharjoituksesta, on siinä sitten tekoälyä mukana tai ei, mutta aika paljon tietysti energiaa menee siihen niin kuin tiedon keräämiseen ja sen rikastuttamiseen, sen analysointiin, kuinka ehjiä nämä datasetit on, kuinka pitkiä ne on, onko meillä kuinka isolla osalla on vaikkapa liikevaihtoluokkatietoa tai onko se uusi asiakas, vanha asiakas, miten hyvin me nähdään sen asiakkaan historia, että kauan se on ollut liidivaiheessa tai asiakasputkessa tai vastaavaa. Eli analysoidaan tavallaan noin käytettävässä olevat datasetit ja tietysti sitä varten, että miten sitä pitää vähän manipuloida sen mallinnuksen kannalta tai mitä kehitysehdotuksia voidaan asiakkaalle sanoa, että hei, aletaan rikastuttaa ja tietojoukkoa jatkossa, niin me pystytään tekemään parempia tai tarkempia algoritmeja, kun meillä on paremmat datasetit. Kun dataa valmistellaan ja sitten kun meillä on riittävän hyvät datasetit olemassa, niin tässä ideaaliasiakasprofiloinnissa niin tehdään tällainen niin kuin kaksivaiheinen harjoitus. Kun meillä on kuitenkin kymmeniä tai satoja datapisteitä aina liittyy yksittäiseen niin kuin asiakkuuteen, niin nyt näiden niin kuin mallien kannalta niitä niin kuin ränkätään, että mitkä tiedot on relevantteja ja mitkä ei. Ja nyt kun se on tehty, niin sitten tässä vaiheessa B, niin siinä muodostetaan sitten nämä ideaaliasiakas itse profiilit. Jos me katsotaan näitä pikkasen tarkemmin, eli tämä vaihe A, kun meillä on nämä puhdistetut datasetit käytössä, niin tällä näitä featureita tai muuttujia analysoimalla voidaan määrittää, että mitkä tiedot on kuinka keskeisiä tavallaan niin kuin liittyen juuri meidän datasettiin. Että nämähän on aina uniikkeja. Jokaiselle organisaatiolle tehdään oma malli ja jokainen organisaatio toimii vähän eri tavalla ja jokaisessa organisaatiossa on hieman eri datapisteitä tarjolla. Niin siinä mielessä tämä mallin rakentaminen on aina niin kuin yrityskohtaista. Tässä ei nyt näy, että mitä muuttujia tämä on, koska tämä on asiakasprojektista otettu, niin ei niitä jaeta, mutta tuossa on niin kuin edellä mainittuja asioita on tietysti, mitä näitä muuttujia voi olla, niin yksi muuttuja, mitä tuossa generoidaan matkan varrella, niin tavallaan sen asiakkuuden syntymisen historiatietoa, esimerkiksi, että kuinka nopeasti se on mennyt liidistä myyntikeissiksi, kuinka nopeasti se on tässä myyntikeissi tai sales opportunity pipelineissa mennyt eteenpäin. Näitä tietoja johdetaan sieltä CRM:stä saatavien tietojen perusteella, ja se on esimerkki indikaattorista, että luonnollisesti mitä nopeammin keissi menee myyntiputkessa eteenpäin, niin sitä nopeammin lähtökohtaisesti niin asiakas on ollut valmiina hankkimaan, investoimaan. Toimialaluokituksia erilaisia, onko uusi asiakas, mistä tuotteesta, tuoteryhmästä on kysymys,
asiakasyrityksen kannattavuuden kehittyminen, sijainti, niitä on hyvin paljon. Osa voi riippua siitä, että mistä tämä liidi on vaikkapa tullut, jos me saadaan se kiinni. Ja miksei vaikkapa myyjätieto voi olla yksi tämmöinen muuttuja. Mutta näitä on tosiaan, niin kuin puhutaan joistain kymmenistä, mitkä on niin kuin valittu tähän vaiheeseen, ja nämä mallit sitten tekee sen tilastotiedeharjoituksen, matikkaharjoituksen, että millä muuttujalla on niin kuin positiivinen, negatiivinen ja kuinka iso vaikutus siihen, että kuinka hyvästä asiakkuudesta on kysymys. Ja nyt kun me ollaan saatu tavallaan niin kuin purettua tämä asiakas-DNA auki, että hei, siellä on tällaisia muuttujia, vaikkapa toimiala, yksittäinen toimiala, siis tämä toimialaluokitus ja se toimiala on niin kuin yhdessä yksi muuttuja, että rakennustoimiala on yksi muuttuja, siivoustoimiala on yksi muuttuja ja näin päin pois. Niin sitten me mennään seuraavaan vaiheeseen, eli aletaan luomaan niitä profiileja, ja tässä me käytetään niin kuin päätöspuuta, ja käytännössä mitä tässä vaiheessa tehdään, niin on näillä painotetuilla muuttujilla tehdään ryhmiä. Eli vaikka tämä historiatieto liittyy asiakkuuteen plus tietty toimiala plus tietty liikevaihtoluokka plus. Ja sitä kautta me saadaan niin kuin asiakassegmentti tai useampia asiakassegmenttejä, jos me halutaan sitä vielä pilkkoa pienemmiksi. Se on toki mahdollista. Ja tämä on niin kuin käytännössä se tuotos, ja nyt meillä on sitten niin kuin parametrit, että mitä nämä meidän niin kuin ideaaliasiakkaat näyttää, niin me voidaan hyödyntää sitä tässä esimerkissä nimenomaan sitten niin kuin kohderyhmäpoimintaa jatkoa varten. Tässä vaiheessa tullut mitään kysymyksiä mieleen? Chatti näyttää vielä tyhjältä. Semmoinen, että voisin kysästä, että miten pitkiä nämä projektit tyypillisesti sitten olisi? Joo, no tämä voisi sanoa, että tämä niin kuin datan putsaus, analysointi, mallinnusvaihe on niin kuin kalenteriaikaa ehkä muutamia viikkoja, ja puhutaan niin kuin työmäärällisesti päivistä. Tietysti näihin liittyy tiettyä hitautta, että miten saadaan asiakkaalta kerättyä nämä datat, tietoturva YMS-asiat niin kuin huomioiden, plus välillä on sitten tietysti jouduttu vähän odottaa, että saadaan vaikka relevanttia yritystietoa kolmannelta osapuolelta tai ylipäänsä jotain muuta rikastavaa dataa. Mutta noin niin kuin tämmöisenä dataharjoituksena niin kohtuu suoraviivainen ja työmäärällisesti puhutaan päivistä, ei viikoista.